Joo, hei vaan kaikille. Mä oon tosiaan Reetta Siukola täältä THL:stä, hyvinvointiosastolta, yhdenvertaisuus- ja osallisuusyksiköstä. Ja vedän täällä myös semmoista tasa-arvo- ja yhdenvertaisuustiimiä tässä, johon tämä tasa-arvotiedon keskuskin kuuluu. Kiva, että olette päättäneet kouluttautua näissä sukupuolitietoisen viestinnän asioissa. Ja mun tarkoitus on nyt kertoa tarkemmin siitä, että mitä se sukupuolitietoinen viestintä nyt voisi olla, lyhyesti ja ytimekkäästi. Se, mistä ajattelin tänään kertoa, niin ensinnäkin käsitellä vähän tätä sukupuolitietoinen tai sukupuolineutraali asiaa. Sitten mulla on joitakin vinkkejä viestintään sekä teksteihin että kuviin. Kerron vielä tästä moninaisuudesta, eli moninaisuus sekä sukupuolen moninaisuutena että muuna moninaisuutena, miten se läpäisee sukupuolitietoisen viestinnän. Ja sitten toivottavasti aikaa jää loppuun, niin näytän, mitä tukea meidän tasa-arvotiedon keskuksen sivuilta näistä teemoista löytyy. Mutta ensin siihen sukupuolitietoiseen viestintään, mitä me sillä tarkoitetaan. Lähtökohtana tässä meidän työssä sukupuolitietoisen viestinnän ohjeiden ja vinkkien kehittämisessä on ollut Suomen kielen lautakunnan kannanotto sukupuolineutraalin kielenkäytön edistämisestä. Mutta me ollaan valittu tosiaan tämä sukupuolitietoinen tähän nyt lähtökohdaksi. Sukupuolitietoinen viestintä, mitä se on? No me määritellään se niin, että se ensinnäkin tunnistaa sukupuolen merkityksen ja nostaa sen tietoisesti tarkastelun kohteeksi sekä viestinnän sisällöissä että sen käytännöissä. Se purkaa eri sukupuoliin liitettyjä haitallisia normeja ja oletuksia, sitä sosiaalista tietoa, mitä meillä kaikilla on, mitä me kannetaan siitä, millaista on olla nainen tai mies ja näin poispäin. Sitten toisaalta se edistää sukupuolten tasa-arvoa, mutta myös yhdenvertaisuutta laajemmin. Eli se on hirveän tärkeä osa tätä sukupuolitietoista viestintää. Ja ajatellaan myös muita ihmisiä jakavia ja määrittäviä tekijöitä kuin sukupuolta. Ja sitten tietysti se torjuu syrjintää ja lisää moninaisuuden huomioonottamista. Niin kuin sanoin, niin sukupuolineutraali on se, mitä kautta tätä ehkä on aiemmin ajateltu. Ja myös tämä suomen kielen lautakunta, joka keskittyi pääasiassa tässä suosituksessa tai kannanotossaan lainsäädännön ja hallinnon kieleen, niin sitä nimitettiin kannanotoksi sukupuolineutraalin kielenkäytön edistämisestä. Mutta sukupuolitietoinen vai sukupuolineutraali? No yksi argumentti siihen, miksi voitaisiin käyttää mieluummin ehkä sitä sukupuolitietoista, on se, että tosiaan se sukupuoli on semmoinen vallitseva rakenne ja sosiaalinen normi, jonka keskellä me kaikki elämme. Ja se vaikuttaa meidän omaan elämään, se toisaalta vaikuttaa siihen, miten tämä yhteiskunta rakentuu ja järjestyy. Eli tietoisuus siitä, että se sukupuoli vaikuttaa meidän ympärillä, niin on yksi osa tätä sukupuolitietoista viestintää. Sitten toisaalta tietoisuus siitä, että meidän kaikki toiminta, myös se viestintä, voi olla joko syrjivää tai ulossulkevaa, silloin kun me ei ajatella sitä tietoisesti, ketä me puhuttelemme, ketkä kuuluvat oletettuun lukijajoukkoon ja näin poispäin. Tai sitten syrjimätöntä ja osallistavaa, mukaan ottavaa. Ja kuten sanottu, niin ehkä laajemmin semmoista normitietoisuutta kaivataan tämän sukupuolitietoisuuden rinnalle. Esimerkiksi siitä, että mikä on vaikka maahanmuuttajan normi. Ajatellaanko me silloin sitä saksalaista diplomi-insinööriä vai jotain muuta. No sitten se, että miten me tehdään niitä valintoja sen sukupuolen mukaanottamisen tai siitä kertomisen tai sen poisjättämisen välillä, se on tietysti hankala kysymys. Joskus se tieto sukupuolesta voi olla erittäin olennainen sen asian kannalta. Ja toisaalta taas seksistinen, eli tämmöinen halventava tai vähättelevä tai jopa syrjivä, yleensä ehkä turha joissain tilanteissa. Yksi esimerkki tästä, ja tässä ehkä niin kuin olennaista on se, että mikä on sen tekstin tavoite, tarkoitus, kohdejoukko, lukijakunta. Me käytiin läpi muutama vuosi sitten ministeriöiden tiedotteita, iso joukko 5 jokaisesta ministeriöstä tietyltä ajalta, ja katsottiin, miten sukupuoli niissä tiedotteissa on ylipäänsä mukana. Ja kuten arvata saattaa, niin ministeriöt kirjoittaa aika semmoista neutraalia ja ehkä jopa passiiviin perustuvaa tietää, että asioita tapahtuu ja ihmisiä ei oikein ole siinä mukana. Löydettiin muistaakseni pari kohtaa, missä
missä sukupuolesta mainittiin, vai oliko jopa niin, että niiden 60 tiedotteen joukossa oli vain yksi, jossa oli sukupuoli mainittu. Joo. Eli se käsitteli naisiin kohdistuvaa väkivaltaa. Ja tämä yksi esimerkki, mikä jäi sieltä mieleen, oli opetus- ja kulttuuriministeriön tiedot, jossa puhuttiin kotonaan lasta hoitavista maahanmuuttajavanhemmista, joilla on vaara jäädä koulutuksen ulkopuolelle. Ja sitten tietysti herää kysymys, että keitä he ovat. Ja siinä ehkä niin kuin, en väitä enkä kehota niin kuin välttämättä aina tiedotteessa nostamaan esiin sitä sukupuolta. Se tosiaan rakentuu siinä, että mikä sen tekstin tarkoitus ja kohde ja näin poispäin. Se saattoi olla ihan perusteltu valinta. Mutta silloin esimerkiksi, kun sitä ilmiötä kuvataan vaikka päätöksentekijälle tai halutaan saada siitä hyvää ja kattava kuvaa, että mistä on kyse, niin kyllähän se on ihan olennainen tieto, että ne useimmiten on äitejä, naisia. Mutta tässä sukupuolitietoinen ja sukupuolineutraali, että mikä valitaan ja mainitaanko sukupuoli vai ei, niin ehkä yksi peukalosääntö on tuo, että sukupuolineutraalit ammattinimikkeet ja tehtävänimikkeet sopivat kaikille, myös sitten sukupuolen moninaisuuden huomioon ottaen. Ja joskus käytetään myös sellaista kuin sukupuolisensitiivinen, ja sekin voi olla jossain tilanteessa perusteltua, ja me, niin kuin meidän täytyy olla sensitiivisiä erilaisille asioille, mutta ehkä sitten se sukupuolitietoinen siinä mielessä, että tässä ei ole kyse mistään herkistä tai aroista aiheista välttämättä, eikä tarvitse niin kuin varoa, ja, vaan tehdä niitä tietoisia ryhdikkäitä valintoja sanojen ja kuvien kanssa. No se, miksi tätä tehdään, no ainakin yhden selkänojan antaa meidän tasa-arvolaki, jolla on ehkä vähän vanhahtava nimi. Taas lainsäädännön kieli muuttuu hitaasti. Meillä on laki naisten ja miesten välisestä tasa-arvosta, joka kuitenkin sen tehtävänä on torjua syrjintää sekä sukupuoleen että sukupuoli-identiteettiin ja sukupuolen ilmaisuun perustuen. Ja, eli siis kattaa sisälleen myös sukupuolen moninaisuuden, sukupuolivähemmistöt. Ja se laki tietysti kertoo, että syrjiä ei saa. Kielletty on sekä välitön että välillinen syrjintä, eli myös semmoinen syrjintä, jota kukaan ei ole tarkoittanut, on kiellettyä. Häirintä tulkitaan syrjinnäksi, ahdistelu rikokseksi. Ja tämä laki ehkä niinku tärkeimpänä, tai no tämä on tosi tärkeä asia, tämä syrjinnän kielto ehdottomasti, mutta tärkeää on myös se, että se sisältää edistämisvelvoitteita. Ja tässä nyt ehkä maininnan arvoinen on ne edistämisvelvoitteet, joita se asettaa viranomaisille. Eli viranomaisen tulee kaikessa toiminnassaan edistää aktiivisesti sukupuolten tasa-arvoa. Ja esimerkiksi poliisi on viranomainen ja THL on viranomainen ja näin poispäin. Eli se aktiivinen edistämisvelvoite kaikessa toiminnassa koskee kaikkia viranomaisia. Ja sen lisäksi myös aktiivinen ja tavoitteellinen suunnitelmallinen syrjinnän ehkäisy sukupuoli-identiteettiin ja sukupuolien ilmaisuun perustuen, niin se kuuluu myös viranomaisen tehtäviin lain nojalla. Me olemme lainkuuliaisia täällä Suomessa ja me noudatamme lakia. Emme ehkä puhu laista niillä termeillä, mitä siellä aina käytetään, mutta lain henkeä noudatamme. No tietysti toinen tärkeä perustelu sille, että miksi sukupuolitietoista viestintää kannattaa edistää ja sitä miettiä, on se, että se parantaa yksinkertaisesti sen viestinnän ja journalisminkin laatua. Hallintolain nojalla viranomaiset edellyttää asiallista, selkeää, ymmärrettävää kieltä. Sukupuolitietoisuus on osa tätä ehdottomasti. Että me mietitään, että ketä me puhutellaan, keitä tämä mahdollisesti koskee, kuka mahdollisesti jää tämän viestin ulkopuolelle tai sen kohdejoukon ulkopuolelle, kuka kuuluu oletettujen lukijoiden joukkoon. Tässä on myös saavutettavuusnäkökohtia ilman muuta. No, sitten tietysti journalistin ohjeiden mukaan, ne varmaan on kaikille myös tuttuja, niin siellä ensinnäkin edellytetään totuudenmukaisuutta, eli kuvataan sitä todellisuutta sellaisena kuin se on. Meillä on sukupuolen moninaisuutta, eli me voimme sitä kuvata ja meidän kannattaa sitä kuvata. Ja vielä sellaisena kuin se on, eli yhtenä esimerkkinä on mainittu tämä termi, joka vilkkui silloin tasa-arvoisen avioliittolain aikaan, eli homoliitto. Jos esimerkiksi biseksuaalit voi olla solmimassa sitä, niin silloin se on ehdottomasti väärin sanoa, että se on homoliitto sen lisäksi, että tosiaan parempiakin termejä sille varmasti löytyy.
Ja sitten mitä siellä journalistiohjeessa on tietysti tämä, että jokaisen ihmisarvoa tulee kunnioittaa, etnistä alkuperää, kansalaisuutta, sukupuolta, seksuaalista suuntautumista, vakaumusta, näihin verrattavaa ominaisuutta ei pidä tuoda esiin asiaan kuulumattomasti tai halventavasti. Tämän me muistamme. Ja yksityisyyden suojan huomioon ottaminen tietysti on olennaista esimerkiksi arkaluontoisten tietojen osalta tai jota voi olla esimerkiksi transtaustan julkaisu silloin, kun sellaiseen ei ole lupaa tai se ei ole tarkoituksenmukaista. No, tietysti se laatu paranee myös sillä, että me päästään niistä oletuksista ja stereotypioista eroon. Tuossa pisti silmään eduskuntavaalien alla otsikko tai juttu, jossa kerrottiin siitä, että oli ensimmäistä kertaa muun sukupuolisia eduskuntavaaliehdokkaita, mikä sitten juttua korjattiin myöhemmin, koska ilmeni, että kyllä niitä aikaisemminkin on ollut, mutta niitä ei ole vain noteerattu. Eli tämäkin perustuu oletukseen siitä, että toimittaja nyt tietää paremmin ja näin. Tai tämä oli minun tulkintaani, mutta yhtä kaikki siinä näytti olevan jonkinlainen ehkä oletus taustalla. Ja tietysti se laatu on parempi silloin, kun me tehdään syrjimätöntä, osallistavaa yhdenvertaisuutta ja sukupuolten tasa-arvoa, tukevaa viestintää ja journalismia. Mutta nyt sitten niihin konkreettisiin vinkkeihin. Tässä niistä joitakin. Eli no se, mikä tulikin jo mainittu, että sukupuolen esiin nostaminen tekstissä on aina valinta ja se pitää tapauskohtaisesti pohtia. Siinä auttaa ehkä se kysymys siitä, että keille tieto sukupuolesta on olennainen ja miksi. Mikä on sen tekstin tarkoitus, tavoite, kohdejoukko. No, näitä sukupuolittuneita ammattinimikkeitä on hyvä välttää. Niille useimmiten löytyy hyvä neutraali vastike. Esimies voi ihan hyvin olla esihenkilö tai lähijohtaja, virkamies, viranhaltija tai viranomaisen työntekijä, koska kaikki esimerkiksi THL:ssä työskentelevät ei ole virkasuhteisia. Asiamies, valtuutettu, edunvalvoja, tiedemies, niitäkin aina välillä näkyy vielä lehtien palstoilla, tutkija. No, lentoemännät ja muut on tietysti esimerkkejä sitten niistä naismerkityistä nimikkeistä. Ja sukupuolten symmetrinen esittäminen, tietysti sillä tavalla kiinnostava ilmiö, että sitä naisetuliitettä ehkä näkee enemmän, hiihtäjät ja naishiihtäjät, mutta tosiaan sillä on joskus paikkansa, eli kun Suomi saa ensimmäisen naiskomissaarin, niin kyllä siitä saa kertoa, mutta kunhan se Urpilainen ei jatkossa ole aina se naiskomissaari, josta uutisoidaan kaikkia asioita sitten tällä naisetuliitteellä. Ja sukupuolen moninaisuus, eli silloin kun kyse ei ole vain naisista ja miehistä, niin puhuttaisiin sukupuolista, kaikista sukupuolista, eri sukupuolista. Joku käyttää rinnakkaisista sukupuolista, koska halutaan aina joskus tehdä toi vastakkaiset sukupuolet, niin miksei vaikka rinnakkaiset sukupuolet. Pakko kertoa, vaikka aika käykin vähin, niin nämä teidän nimilaput, mitkä vierailijoilla THL:ssä on annettu, niissä luki vielä viime vuoden loppupuolelle, että isäntä tai emäntä, nyt siellä on kutsuja, että asiat muuttuu täällä meilläkin ja me yritetään THL:ssä kyllä olla yhdenvertaisuuden suunnannäyttäjiä, että opetellaan itsekin tätä asiaa. No sitten joitakin kuvavinkkejä vielä. Eli kuvahan kertoo sen asian ja ohjaa katsojan ajattelua niin kuin vielä kirjoitettua tekstiä ehkä vahvemmin, ainakin nopeammin. Tässä on yksi esimerkki Ruotsin Kuntaliiton kuvastosta, jossa he olivat vähän miettineet tätä, että miten sitä sukupuolta ja moninaisuutta esitetään. Ehkä yksi ohje on se, että varmistetaan, että se kuva ei vahvista niitä naisia ja miehiin perinteisesti liitettyjä stereotypioita, eikä toisaalta aina niin kuin myöskään kaavamaisesti käännetä, koska sehän ei sit välttämättä kuvaa todellisuutta enää. Eli jos vanhemmat on aina isiä ja johtajat naisia, niin onko se sitten totuudenmukaista. Et se ehkä se kääntäminenkin, sekin saattaa olla stereotypioita vahvistavaa enemmänkin kuin purkavaa. No, kuvateknisiä seikkoja, kuka on aktiivinen, kuka passiivinen, kuka etutaka-alalla. Huomioi se, kehen kuva on tarkentunut. Tuossa aiemmassa esimerkissä tai tässä taustalla olevassa kuvassa, niin se skeittaava naisoletettu voi ihan hyvin olla esikuva sille pienelle poikaoletetulle ja vähän opettaa ja kertoo, että hei, näin tämä homma hoidetaan.
Sitten tietysti, että sukupuolen ilmaisulta on moninaiset, eri-ikäiset, erikokoiset ihmiset saa näkyä ihan tavallisissa arkipäiväisissä tilanteissa, moninaisissa työtehtävissä, silloinkin kun se juttu ei käsittele erilaisuutta, eli ihan niissä niin kuin, tavallisissa jutuissa. Monimuotoiset perheet voi olla silloin, kun käsitellään perheitä ylipäänsä, niin kuvituskuvissa. Eli se moninaisuus saa näkyä, sukupuolen ja muu moninaisuus. No moninaisuudesta vielä ehkä sen verran, että se tosiaan läpäisee sen sukupuolitietoisen viestinnän. Sillä on tärkeä pointti siinä mielessä, että se tiedon lisääminen ehkäisee syrjintää. Mitä enemmän me tiedetään siitä moninaisuudesta ympärillämme, sitä vähemmän me oletetaan, että kaikki on vaikka minun kaltaisiani tai sinun kaltaisiasi, jonkun normin kaltaisia. Kaikkien sukupuoli jollain tasolla on moninainen, eli myös cis-naiset, miehet, ilmaisee, tekee sukupuoltaan moninaisella tavalla, eli siinä mielessä moninaisuus on myös niin kuin sukupuolienemmistöjen kannalta ihan olennainen kysymys. Muistetaan, että sukupuolivähemmistöt on keskenään erilaisia. Niin. Muistetaan myös se, että niin kuin vaikka jos käytetään sitä vähemmistöyttä korostavaa, niin kuin sukupuolivähemmistöt ilmaisuun, niin ainakin pistetään se monikkoon, koska ne ei ole keskenään samanlaisia. Mielellään ehkä puhutaan siitä ryhmästä, mitä oikeasti tarkoitetaan. Ja sitten suurin osa on miehiä ja naisia, ja myös sukupuolivähemmistöihin kuuluvista. Että kaikki naiset ja miehet ei ole siis naisia ja siis miehiä. Ja sitten muistetaan, että myös se muu moninaisuus on olennaista viestinnässä. Käytännössä, jos tehdään vaikka kyselyitä, käytetään useita sukupuolivaihtoehtoja, annetaan ihmisten ilmoittaa itse, onko nainen, mies, muu, en halua kertoa. Raportoinnissa ollaan tarkkoja, esimerkiksi muu vaihtoehdon valinneet, se ei tarkoita aina, että ne olisi aina muun sukupuolisia. Nainen vaihtoehdon valinneet ei välttämättä aina ole siis naisia, vastaavasti mies vaihtoehdon valinneet ei välttämättä siis miehiä. Silloin kun raportoidaan tutkimuksia tai analysoidaan sitä, niin mihin se sukupuolitieto perustuu? Onko se rekisteritieto eli juridinen sukupuoli? Onko se itse ilmoitettu? Hirveän olennainen tieto tulkinnankin kannalta. Haastatteluissa, jos sukupuolitieto on olennainen sen jutun kannalta, niin sitä voi kysyä ihan haastateltavalta itseltä, että miten haluat tämän merkittävän tähän juttuun. Ja sitten toisaalta se, että vähemmistöön kuuluvan, vaikka sukupuolen vähemmistöihin kuuluvan, ei tarvitse aina olla kokemusasiantuntija. Eli että hän voi olla myös niin kuin asiantuntija siinä omassa vähemmistöaiheessaan tai sitten asiantuntija ihan missä muussa tahansa aiheessa, ilman että siihen täytyy vetää mukaan sitä kokemusasiantuntijuutta. Kokemusasiantuntijoiden kuuleminen on tosi tärkeää, sitä en kiistä. Ja tässä tosiaan järjestöt auttaa, ne auttaa sekä toimittajia, viestinnän ammattilaisia, viranomaisia, mutta myös sitten sitä haastateltavaa tai sitä, jota kuullaan. Joo. No, nyt mä en ehkä mene tänne sivuille enää mainitsen, eli meillä tosiaan thl.fi/tasa-arvo. Sieltä löytyy valtava aineisto sekä sukupuolten tasa-arvon tilasta Suomessa, että tasa-arvon edistämisen työkaluista ja myös siitä sukupuolesta, mitä siitä voidaan sanoa. Ja taustatietoa ja tutkimustietoa ja kaikenlaista löytyy valtavasti meidän sivuilta. Siellä on sukupuolitietoisen viestinnän ohjesivu, josta löytyy pitkälti nämä kaikki, mitä nyt kerroin, ja myös tietoa vaikka siitä suomen kielen erityispiirteistä sukupuolitietoisen viestinnän näkökulmasta. Meillä on tasa-arvosanasto, jossa on noin 70 sanaa sisältäen muun muassa nämä sukupuolivähemmistöjä koskevat termit ja sukupuolten tasa-arvoon ja lainsäädäntöön liittyvät perustermit. Se löytyy tuolta yläotsikon sukupuolialta. Eli täällä on hyvä paketti ja myös muiden toimijoiden vastaavan tyyppisiä ohjeita sukupuolitietoisen viestinnän tai sukupuolisensitiivisen, mitä joskus sitten käytetään myös näistä. Niin semmoisia löytyy täältä sivuilta. Ja tässä vielä mainospala meidän kanavista. Kiitos.